Meillä on tänään täällä Kalle Viira Mandala Travelsista kertomassa Himalajan vuoristossa matkailusta. Tervetuloa, Kalle. Kiitoksia, kiitoksia. Ihan ensimmäiseksi mun täytyy kysyä, että kuinka monta kertaa sä oot itse ollut Himalajalla? Kiipeilemässä tai vaeltamassa tai pystyykö laskemaan edes? No joo, vähän vaikea pitää kirjaa. Kyllä semmoinen pitkälti toistakymmentä kautta siellä on tullut pyörittyä. Et ensimmäisen kerran kävin vuonna 2001 ja vietin silloin aika pitkän siivun nimenomaan Nepalissa. Sitten tässä nyt viimeisen 6-7 vuoden aikana sitten noita opastuskeikkoja on tullut paljon. Että ihan Bhutan, Tiibet, Intia, Himalaja, mutta ehkä eniten nimenomaan just tuolla Nepalin vaelluspolulla ja vuorilla tullut aikaa kuulettu. No sitten kun te teette näitä ryhmämatkoja sinne Himalajalle, niin kenelle sä voisit suositella, että mikä on vaativuustaso, jos tämmöiselle reissulle haluaa lähteä? No mä yleensä sanoin, että vaatimus tavallaan, niin kuin minimivaatimus on tavallaan sama kuin oma kiinnostus. Että loppupeleissä se, että niin kuin vaelletaan jossain Himalajalla tai mennään katsoa isoja vuoria, ihan vaikka jotain niin kuin Mount Everestin perusleiriä tai muuta semmoista, niin ei ne tolleen niin kuin matkakokemuksina ole mitään niin kuin ihan älyttömän fyysisesti raskaita juttuja, eikä sinne silleen lähdetä kauheasti urheilemaan. Että loppupeleissä tommoisella vaellusmatkalla se tahti on yleensä hyvin rauhallinen ja sitä aikaa on varattu nimenomaan noissa niin kuin ryhmähommissa niin hyvin, että kaikki sitten tottuu siihen ohuempaan ilmaan ja muuta, että käytännössä ihminen, joka varsinkin suomalainen, joka nyt on semmoinen sisukas ja tavallaan tottunut monenlaisiin niin kuin olosuhteisiin ja joka nyt sitten vaikka täällä missä ollaan Nuuksio-alueella niin kuin vaeltelee tuolla ja tykkää liikkua ja kävellä ja sitä kautta niin kuin näkee ja kokee asioita, niin kyllä se pärjää niillä vaelluksilla tosi hyvin, että meillä on niin kuin paha tapa silleen niin kuin aliarvioida tavallaan itteemme monesti noissa hommissa ja monesti pitää ihmisiä vähän silleen toppuutella, että rohkeasti sinne vaan, että ei se loppupeleissä ole mitään muuta kuin, että joka päivä vaan kävellään ja sitten taas sen kävelemisen kautta niin päästään alueelle, missä on hienompia maisemia ja autenttisempaa kulttuuria ja nähdään ja koetaan enemmän ja tietysti monet haluukin, että siinä vähän pääsee kuitenkin haastaa itseänsä myöskin fyysisesti, mutta se ei ole periaatteessa niin kuin matkan lähtökohta. Aivan, joo, kuulostaa ihanalta. Mennä hitaasti, ei kirjettä. Kiitos. Mihin korkeuteen siellä sit oikein mennään ja mites toi vuoristotauti, onko semmosia tullut paljon? Sehän voi tulla ihmistä riippuen. Niin. Vuoristotauti on tietysti semmoinen niin kuin tietynlainen termi, mihin monilla on kaikenlaisia käsityksiä ja ajatuksia, mitä se tarkoittaa. Että kyllähän me niin kuin viedään ihmisiä esimerkiksi Himalajalla, niin meillä on siellä niin kuin meidän ihan perusvalikoimassa tuommoisia yli 6000 metriä korkeita vuoria, mikä tavallaan sitten sopii semmoista asioista kiinnostuneille ihan ensikertalaisillekin. Mutta kyllä Himalajat fakta on se, että esimerkiksi niin kuin vaikka Mount Everestin perusleiri, se on 5360 metriä kai virallinen korkeus ja se on niin kuin kahden vuoren välisessä laaksossa. Että siinä mielessä kyllähän me mennään siellä niin kuin aika niin kuin äärimmäisiin korkeuksiin näin niin kuin Euroopasta katsottuna. Ja tietysti on myöskin matalampia vaelluksia, että sitten siellä on myöskin jotain niin kuin Annapurna-alueella on kevyempiä, lyhyempiä vaelluksia, mitkä ei liiku niin korkealla. Sieltä vähän riippuu, että mitä sitten tavallaan se sinne lähti ja hakee. Hakeeko nimenomaan, että sä haluat nähdä ne isot vuoret ja sä haluat nähdä ne Everest ja muut, vai haluatko ehkä nähdä sitten vähän niin kuin jotain monipuolisempaa kulttuuria vähän matalammin seuduilla, missä on niin kuin vähän toisenlaisia niin kuin heimoja ja toisenlaista näköistä maisemaa. Mutta mun mielestä niin vuoristotauti on semmoinen, mitä niin tarvii pelätä. Sitä on hirveän vaikea ennakoida ja niin kuin sanoin tuossa äsken, niin kyllä me ollaan niin pyritty suunnittelemaan ne ohjelmat sillä tavalla, että ne on niin turvallisia ihmisille. Ja sitten tietysti niin yleensä ihmiset niin törmää siihen vuoristotautiin, kun puhutaan jostain niin Mount Everestin tiedätkö, vallotuksista, missä ihmiset sattuu jotain asioita, niin ei me nyt ihan samasta tasosta kuin minkään puhuta sitten tuommoisella niin normaalilla niin vaelluksella, missä käytännössä meilläkin siellä on sit, niin yleensä viikko tolkulla aikaa niin totutella siihen, että mennään esimerkiksi Everestin perusteeri niin vaellus niin fyysiltä vaatimuksiltakaan, niin ei ole senkään takia kauhean kovaa, että siellä ne vaelluspäivät on usein semmoisia ihan 3-4 tunnin mittaisia. Niin. Että tavallaan niin kuin lähdetään siinä aamulla, herätään ja käydään vähän katsoa paikallista luostaria ja ihastellaan sieltä jakkikaravaaneja ja sitten kävellään muutama tunti seuraavaan kylään ja syödään lounas, iltapäivä lepäillään tai tehdään paikan päällä jotain pienempiä retkiä. Että mennään tosissaan hitaasti ylöspäin ja tavallaan niin kuin varmistellaan sitä, että kaikki sitten tottuisi siellä ilmalla. Jos tulee jotain ongelmia, sitten niihin pitää reagoida ja se, että siellä nyt sitten saisi jotain niin kuin vakavia oireita tai aiheuttaisi jotain niin kuin varsinaisia ongelmia itselleen tuommoisessa niin kuin hyvin opastetusjärjestetyssä niin kuin ryhmätoiminnassa, niin ei siitä niin kuin mun mielestä tarvitse murehtia, että missä nimessä se on niin kuin poissulkeva tekijä, mutta on tietysti todellinen homma, että oireisiin kannattaa suhtautua vakavasti, mutta etukäteen niitä on turha murehtia. Joo, aivan. No miten sitten nämä käytännön jutut, että miten se majoittuminen siellä vuorilla ja opaspalvelut, teillä ilmeisesti joku paikallinen opas siellä myös mukana?
Joo, että tuohon niin meidän tavallaan tuommoisen niin sanottu palvelukonseptihan kuuluu se koko niin kuin infrastruktuuri siellä. Et Nepalihan on siinä mielessä nimenomaan niin kuin monien suosikki ja äärimmäisen hyvä itse asiassa niin kuin ensimmäinen tuonne vuoristovaelluskohde, koska Nepalissahan niin kuin siellä on 25-28 miljoonaa asukasta, niistä aika iso osa asuu edellisiä vuoristoseuduilla, missä ei siis ole teitä olemassakaan. Eli siellä on ihan niin kuin kyliä ja tavallaan sipiä, niin vähän niin kuin kaupunkeja ja muuta, mitkä on siis teidän ulottumattomissa. Eli siellä niin kuin ihmiset kulkee kävellen paikasta toiseen, niin siinä on tavallaan kehittynyt sen takia, plus tietysti niin kuin hyvin pitkään kehittyneen niin kuin vuorikiipeilykulttuurin takia sitten niin kuin hyvät palvelut. Me nukutaan siellä ihan niin kuin, periaatteessa nukut hotellissa ja syöt ravintolassa. Et toki ne nyt on sitten niin kuin tavallaan sellaisia hyvin yksinkertaisia majataloja, kun mennään tarpeeksi syrjäisille seuduille, mutta käytännössä siellä on niinku huone, missä on kaksi sänkyä ja niissä on lakanat ja tyynyt ja sitten siellä on niinku ruokailutila, missä on kamina lämmittää keskellä ja sä tilaat sieltä niinku niiltä isänniltä ja emänniltä sitten ihan listalta ruokaa ja muuta. Et se palvelu siellä on tosi asiallista ja toki on siis kantajat kuuluu aina, että esimerkiksi meidän niin opastetuilla matkoilla kannetaan itse vaan päiväreppuun, pääsee keskittyy siihen vaellushommaan, on paikasta palkatut kantajat, mitkä kantaa varusteita aina paikasta toiseen. Ja ne on ne kuuluisat serpat. Ne ei kaikki tietenkään ole sherpoja, että sherpahan on yksi niin kuin etninen vähemmistö, että se ei ole niin kuin kauan kenenkään niin kuin työn kuva, että jos mennään Annapurna-alueelle, niin sitten ne ei ole sherpoja, vaan ne tulee jostain, sitten ne voi olla muiden heimojen edustajia ja monesti Everestinkin alueella siellä on myös Rai-heimon kanta ja muuta semmoista, mutta käytännössä joo, siis näitä sherpoja. Ja and what you say like this? Kyllä lähtee. Ja sitten on tietty aina, niin kuin meillä on siellä niin kuin paikallinen pääopas, vaellusopas, yleensä sitten vaikka olisi nyt pienempikin ryhmä, 5-6 henkeä, aina yksi apuopas. Sitten tietysti jos kiivetään, niin on erikseen sitten Nepalin niin kuin vuorikiipeilyjärjestön kouluttamat niin kuin vuorikiipeilyoppaat, ja ne tavallaan vastaa siitä toiminnasta, ja 90% siis kaikista turisteistahan menee vaan niiden kanssa, mutta Suomessa me nyt tarjotaan edelleen myös tämmöisiä ryhmiä, missä on sitten suomalainen matkanjohtaja, että tavallaan ei tarvitse olla kielitaitoa, ja jos nyt tulisi sitä ongelmatilanteita, niin se voi tuntua sitten ehkä kivemmalta, että pystyy niitä omalla kielellä hoitaa, ja että siellä on niin kuin myöskin meidän edustaja sitten paikalla. No niin. No, olisiko sinulla jotain vinkkejä, että miten tämmöiseen reissuun kannattaisi valmistautua vai täytyykö valmistautua mitenkään? No kyllä minä niin siis, tämä on yksi semmoisia niin useiten kysyttyä kysymyksiä ja periaatteessa tuommoiselle niin vaellusreissulle niin ihan parasta valmistautumista on niin lähteä pitkälle kävelylenkille, et ottaa reppu selkään, pistää sinne vähän painoa ja tehdä ehkä semmoisia, niin parikin siinä kumminkin se ohutilma-ala niin esimerkiksi on semmoinen, mikä vaikuttaa ihmisiin silleen niin kuin hyvin eri tavalla. Ja se saattaa tietysti, niin kuin, että siitä tulee sitten vähän niin kuin semmoista huonoa oloa tai muuta sellaista. Ja jos tulee pitkiä päiviä tai tulee huonoa keliä, niin totta kai jokainen ymmärtää, että vaikka se nyt olisi ihan päiväretki koiran kanssa tai muuta, niin se vähän muuttaa sitä niin kuin, tavallaan sitä fiilistä. Niin vaikka Himalaja tarjoaa niin kuin esimerkiksi yhden varmaan maailman parhaista niin kuin ilmastoista keväisiä ja syksyssä niin kuin vaeltamiseen, niin ihan sellaiset pitkät kävelylenkit, tiedätkö, niin kuin välillä niin kuin vähän sateessa ja reppuselässä ja sillä tavalla, että tavallaan niin kuin oppii pistää vähän sivuun sitä vaikka huonoa keliä tai vähän sitä niin kuin repun painamista ja muuta, ja sitten oppii tavallaan sitä kautta niin kuin nauttia siitä kaikesta, mitä siinä ympärillä on niin kuin tarjolla, niin se on ehkä parasta valmistautumista. Että ei niinkään semmoinen, että lähdetään niin kuin tekemään mitään pitkiä juoksulenkkejä, vaan ihan se, että jos jaksaa yhden päivän pitkän kävellä reppuselässä, niin sitähän voi mennä ihan mihin tahansa. Niin, asennekysymys sitten kyllä, loppupeleissä. Kyllä, aika paljon korvien välissä loppupeleissä toikin homma. Joo. No mikä sulle itselle vielä näin henkilökohtaisesti on jäänyt mieleen sieltä Himalajan vuosilta? Joku tosi elämyksellinen juttu tai ihmeellinen sattuma, mitä on tapahtunut? Tulisiko sulle jotain mieleen? Kyllä ne niinku kauttaaltaan tietysti tulisi varmaan lukemat. Siis ihan ihmiset, niinku tavallaan kohtaaminen tietysti paikallisten niinku tyyppien kanssa ja se semmoinen niinku vaan semmoinen niinku varsinkin Nepalin niinku vaelluspolulla, siinä on semmoinen hirveän voimakas yhteisöllisyys. No nämä suomalaiset sherpat, eli tämä paikallinen henkilökunta, mikä siellä on, niin ne on niinku niin jotenkin uskomattomia tyyppejä, kun ne on aina niinku ekana pystyssä ja vikana pystyssä ja auttaa ja ne nauraa ja laulaa. Ja tavallaan se, että jos voisi niinku siitä niiden tavalla työmoraalista ja fiiliksestä siellä niinku ammentaa omaa duuninsa jotain, niin mä uskon, että maailma olisi kaikille meidän paljon parempi paikka. Kerran mä kyllä muistan, että semmoisessa niin 6100 metrin korkeudessa mä olin tänne vetämässä vuorikiipeilyretkikuntaa. Mä olin just saavuttamassa huippuharmetta siinä Everestin eteläpuolella. Kuusi semmoista valtavan kokoista, ehkä 3 metriä siipäältä olevaa Himalajan korppikotkaa lensi just siitä meidän yli.
yli siinä kohtaa, että niin se oli ehkä niinku tämmönen niinku eläinmaailman ja luonnon ja muun kohtaa, mikä on jäänyt mieleen, mutta muuten se yleisfiilis, että esimerkiksi toi niinku Nepali on niinku vaelluskohteena on semmoinen, että meillä Mandalassakin on niin paljon siis toistuvia asiakkaita, meillä on niinku ihan sellaisia pieniä kaveriporukoita, jotka saattaa lähteä kolmannelle tai neljännelle reissulle vaeltaan Nepaliin ja kyselee aina meitä suunnittelemaan uudenlaisia paikkoja, että mistä löytyisi vähän jotain erilaista nähtävää, missä viimeksi oltiin ja muuta, että nimenomaan siellä se infra, ne ihmiset, se palvelu, se kaikki toimii niin mielettömän hyvin ja sitten sulla on vielä niinku maailman suurin vuodesta siinä niinku, tavallaan niinku kirsikkana päällä, niin kyllä se jotenkin kokonaisuutena se on tosi niinku hyvin kutsuva ja puolensa vetävä paikka, että vaikea nostaa tuonne mitään yksittäistä, mut ne ihmiset olisi kyllä se niinku ehkä paras juttu siellä. Eiköhän lähdetä kaikki Himalajalle. Kiitos Kalle. Kiitoksia. Hei! Tervetuloa Mandalan matkasta Nepali Himalaya ja Island Peakin huipulle. Kapua ryhmä upeasti tavoitteessa Island Peakin topista 6089 metriä. Oh, aivan mieletön päivä, mieletön keli, huikea meininki, huikea porukka, huikeat sherpat. Apua!